Morjesta vaan, Nallu täällä uuden FIFA-videon parissa. Tänäpän jatketaan Fulhamissa career modea eteenpäin ja ihan heti tämän jakson alkuun katsotaan pari teidän kommenttia viime jaksosta. Elikkä jos niin tulee nyt tässä tehtyä jotain siirtoja, niin katsellaan ne nyt tästä ensimmäisenä. Ja ainakin tuo Valverde haluaa lähteä pois, koska ei ole saanut niin pelata tarpeeksi futista, joten ehkä hankitaan uusi vaihto CM, se voi olla mahdollinen. Mutta tykätyin kommentti Sakkers9, homman vaihtopenkille Hiroto Nakagawa. En tiedä, miten tuo lausuminen meni. Pistäkää lausumiselle arvosana 0-5. Mutta katsotaan se. Se on tää näin. Ja tää olisi toinen vaihto Cami. Ja koska tätä on ehdotettu paljon, niin ehkä otetaan se. En tiedä, se on aika halpakin. En mä tiedä miksi, mutta katsotaan. Rasmus Stilkan nosta Loftus Cheek tai Sterlingi. Ja Sterlingiä ei tarvita, koska no mä tykkään, tai se on ensinnäkin se on liian kallis ja toisekseen toi Hudson-Odoi on toiminut aika hyvin. Ja Loftus Cheek on aika kallis, mutta se voisi ehkä olla Valverden korvaaja, mutta sitten taas kun ehkä niin kuin mitään liian kallistakaan pelaajaa viitti ostaa, koska menee tosiaan vaan vaihtopenkille. Joao Felix on muutama ehdottanut, mutta ei ostanut hyökkäykseen ketään, koska tuo on aika pirun hyvä tuo meidän hyökkäys, vaikka Arpo onkin tällä hetkellä loukkaantuneena. Dalot 2, sitten on kaikki RB-ehdotukset, niin niitä on ainakin tuo Dumfries ja Dalot, mutta RB-täkään ei tarvita, meillä on Miranda ja Arnoldi. Quendesiä ehdotettu, mutta Quendesi meillä oli jo. Sitten on lisää laitureita, sitten on toppareita. Chongia on kans ehdotettu jonkin verran. Tässähän voisi ehkä olla niinku meille varalaituri, koska tällä hetkellä meillä on ne aika harvassa, joten toi on itse asiassa aika hyväkin ehdotus. Saatetaan toi ottaa. Ja sitten on kaikki, on Deliktia ja De Vrijta ja muita tollasia, mutta mennään nyt ainakin näillä näkymin näillä. Ja tästä nyt sitten FA Cup-ottelu. Ei ole vähän aikaa liigapeliä tulossa, joten sinänsä tähän voi pistää ihan hyvänkin joukkueen liikenteeseen. Ja Watford ei kuitenkaan mikään helpoin vastustaja, joten pistetäänkin vähän kovempaa jengiä liikenteeseen. Mä mietin, että olisi ehkä ihan kiva striimata ensi viikolla jonain päivänä, en tiedä onko, ei välttämättä edes sunnuntai, vaan jonain päivänä olisi ehkä kiva striimata tää Fulham, niin kuin, tai tämä kausi loppuun Fulhamissa, ja sit voitais siinä striimin niin kuin lopussa tehdä päätös yhdessä niin kuin chatin kanssa, että mikä on niin kuin seuraava liike, mennäänkö aloitetaanko kokonaan uusi kärjeri, vai siirrytäänkö vaan toiseen joukkueeseen, vai aloitetaanko player-kärjeri, vai mitä tehdään, niin mietin, että voisi ehkä olla ihan kiva striimata toi, niin tää loppukausi. Mutta en lupaa tosiaan vielä mitään, se nyt vaan on semmonen idea, mikä mulla oli, että voisi ihan kiva tapa ehkä olla niin kuin saada Fulhami päätökseen. Mutta en tosiaan lupaa vielä yhtään mitään, täytyy katsoa sitä vähän tarkemmin ensi viikon aikana. Mutta siitä saatiin voitto Watfordista. Nyt niin mennään eteenpäin ja odotellaan noita scoutti-raportteja noista pelaajista. Onko Diallo 4 kuukautta? No onneksi Pavarilla tulossa taas pelikuntoon. Meiltähän menee toppareita nyt vaihtoon ihan luikauksella. Mutta toppareitakin oli tosiaan ehdotettu. Delict on ihan liian kallis. Ihan liian kallis. Meillä ei millään riitä budjetti. Ja Emme tarvita toppareita. Mun mielestä meidän topparitilanne on ihan mainio niin kuin oikeasti, vaikka nyt näitä loukkaantumisia tuleekin, niin silti. Mutta pistetään nyt se Valverde sitten ainakin niin kuin listoille, että siitä tulee sitten ehkä jotain tarjouksia jostain päin. Ollaan tehty hyvät profitit noista, ja Chelsea haluaa ostaa Valverde. Okei, sitten lähdetään keskustelemaan. Mä en muista, että paljonko me tää ostettiin. Kyllä mekin tästä maksettiin aika iso summa. Jotenka koitetaan nyt ottaa siitä kans kaikki mahdollinen takaisin. 22 tarjoa, mutta vedetään 34. Katsotaan, että suostuuko ne maksamaan sen verran. Ei suostu. Selon Clause ei ole mitään tarvetta, koska mä en ole varmaan enää Fulhamissa. Sekin voi olla mahdollista, että me jatketaan täällä. Ei mulla ole mitään sitä vastaan, mutta mä vaan
Mietin, että jos olisi mielenkiintoisempaa, okei, 33,5 miljoonaa. Mietin, että jos olisi mielenkiintoisempaa niin aloittaa uusi projekti, mutta sen tota, niin sitten te päätätte oikeastaan. Oblak haluaa pelaamaan ja Oblak myös pääsee pelaamaan. Ja tota, Leicester vaan ei häviä. Peru vie mikään jenkin vaan kasassa, kun ei suostu häviämään. Ei sitten millään. Chelsealla on ollut vähän huonoja tuloksia viime aikoina, joten koitetaan jatkaa heidän tuskaansa. Mutta Eden Hazard iskee saman tien maalle. Kyllä tuo on kova toi noiden jengi. Todella, todella kova jengi olla kasassa. Mutta kyllä meidän pitäisi pystyä tää peli selvittämään. Nyt vaan taas Rashford ja kumppanit siellä hyökkäyspäässä hereillä. Maaleja pitäisi saada. Ei ole mikään ohittamaton toi noiden puolustus, mutta kyllä se nyt vähän näyttää vaikealta. Ja tästä tulee tappio. Kyllä. Tappio Valioliigassa ei voi mitään. Ei saada maaleja tehtyä, Kepa pitää nollat. Ja nyt on sitten enää yhden pisteen ero. Alkaa vähän tota noin niin tekee tiukkaa tota ton Leicesterin kanssa. Vähän liian lähellä ovat nyt tällä hetkellä. Mä en tästä jaksosta niin tee varmaan hirveän pitkää, että kun jos tosiaan striimaan, niin sen ensi jakson, niin mä jätän tätä tammikuun siirtoikkunaa kans vähän siihen striimiin, että voidaan mahdollisesti tehdä siinä vielä jotain siirtoja. Mutta en ole tosiaan vielä päättänyt sen suhteen. Okei, Valverde lähti pois, eli joo. Me ei sinänsä tarvita niin kuin Valverden tilalle ketään, koska meillä on jo noita vaihto, tai meillä on keskikenttäkin niin kuin aika hyvässä tilanteessa, mutta varmaan se on sitten se Nakajima, joka me otetaan haltuun, koska se oli tykätyin kommentti, 3 tykkäystä kuitenkin, niin ilmeisesti muutkin kuin se kommentoija haluaa Nakajiman tänne tuoda, niin varmaan sitten koetaan mennä sen perään. Ja siellä on se release clause, niin me pystytään vaan suoraan ostamaan se. Mutta mä olen siellä Chongista odottanut raporttia, se on vielä tullut. Valverde sinne Chelsean paidan kerran. Mutta tota noin niin joo, täällä on näitä, Akania me ei tarvita, eikä Foytiakaan ainakaan näillä näkymin. Loftus-Cheek on vähän liian kallis vaihtopelaajaksi, niin ei ainakaan vielä mennä sen kimppuun. Chongia ei vielä, mutta Nakakawa eikä Nakajima, mulla menee nimet sekaisin. Maksetaan vaan suoraan toi, koska ei ole raporttia tulossa tosta, niin ei saada sen oikeaa arvoa ikinä oikein selville. Ja nyt tulee muuten hankala homma, toivottavasti noi pistää sen palkkapyynnön, koska mä en tiedä, mitä palkkaa tuolle pitäisi maksaa. Tehdään 3 vuoden soppari. 27-vuotias lupaava pelaaja. Näin. Okei, hyvä. Ne pisti nuo palkkapyynnöt tulemaan. Se on hyvä. Pistetään tommonen. Nyt on Nakakawa hankittu. Toivottavasti se on hyvä pelaaja. Mä en tiedä yhtään. Signed a top player, eli se vissiin on hyvä pelaaja. En mä tiedä. Siis mä tiedän sen vaan Ultimate-tiimistä. Mä olen käyttänyt sitä liikaa SPC:ssä. 72 overall. Cam ja ST. Okei. No niin, nyt tuotetaan se tonne Ricein tilalle ja noin. Se on kuosissa. Mennään varmaan samalla kokoonpanolla. Otetaan Brignola pois. Pistetään Endombele tonne. Otetaan Tonali kentälle. Ja mennään tolla. Tuommoisella jengillä tähän peliin. Toivottavasti otetaan tästä näin heti voitto talteen. Ja katsotaan sitten millaisia pelejä tässä nyt on vielä tarjolla. Tämän kuukauden aikana ennen kuin mennään simuloimaan. Eli Cup-peli olisi tulossa. Tiedän nyt siellä, että otetaan vaan toi Arsenal-pelit. Peli enää tähän jaksoon ja sitten tosiaan niin säästetään loput mahdolliseen striimiin. Jos ei striimi, niin sitten ensi jaksoon vaan. En tosiaan vielä ole päättänyt sen suhteen, mutta tästä näin Arsenal kumoon. Siellä on meidän myymä Sessegnon pelaamassa. Rashford tasoittaa 1-1, Bakambun maali ei riitä Arsenalilla ainakaan vielä. Nyt vaan tästä voitto. Voittoa tarjotaan, Sessegnon iskee 2-1. Toivottavasti veli Sessegnon ei iske 2-2, toivotaan näin. Saataisiko vielä maaleja? Saataisiko niitä vielä vai päättyykö 2-1? Sinne tulee punainen kortti ja näin päättyy peli, 2-1 voitto. Hyvä, koska Leicester ei tunnu omia pelejä häviävän, niin sitten meidänkin täytyisi mennä aika lailla voittamattomana tässä näin. Mutta joo, ei siinä. Jätetään tämä jakso tähän. Tosiaan mahdollisesti lopetetaan Fulhamin kärjäri striimissä ensi viikolla.
Kärjäri ei lopu, vaan Fulham-osa ehkä loppuu. Kaikki on vielä aika lailla auki. Mutta ei siinä. Me nähdään ensi kerralla uuden videon parissa. Sois, morjes!